Tiedätkö mitä nyt tapahtuu? Häh? Ovessa lappu. Kahvitauko mulla. Ihan sama, meitä mikä sun tauko kiinnostaa. Nyt lait kaikki rahat. Me tultiin viemään sun rahat. No joo, ihan mä sen kahvin jo. Kun ei oo vieläkään niitä vakuutuksia. Harmi homma, harmi homma. Nyt tyydyt kaikki rahat on mun kaveris. Kassi ja Sassi. Hei, ei sulla tonniseteliä. Ei meillä sellaisia. Onks tässä kaikki? Ei mulla enempääkään oo. Ihan sama. Ota tää lähde. Hei, odottakaahan saakeli roist. Nyt kun kerrankin saa avautua, niin en yhtään tykkää sinun politiikasta, kun oot sitä muuria rakentanut Amerikkaan. Ja tuut vielä tänne, ryöstät minun hifikaupan. Voi vittu! Verottaja minut ryöstänyt jo. Anteeksi nyt. Mistä minä nyt serkun lapsille vielä joulukinku? Ihan, sellaista se jalan on. Käännät siitä alaspäin, joo. Sori, kiinnitty. Joo. Okei, sä muistat paikan, missä nähdään. Joo, joo. Hyvä. Olispa se Kekkonen vielä presidentti. Tai edes Tsekko. Mitä hittoo sä täällä teet? Saatana toppelit! Te saatte ylennykset salaiseksi agentiksi ensimmäisenä Suomessa. Ja sit vedetään saman tien James Bond-settiä. No ei se nyt ihan semmoista James Bond. Se on helvetti elokuva, se James Bond. Ei niin käyttäydytä. Yksi. Te menitte Suomen elokuvasäätiöön. Valitatte siellä, minkä tekee tuntematonta sotilasta ei ole valittu Oscar-kaalaa. Kyllä se elokuva kuuluu siihen kategoriaan, ihan oikeasti. No se on mahdollista. No entäs se Kultaranta-keissi? 4 yöllä Salen ovelle kolkuttelee. Minkä takia ei ole tullut kutsua Linnanjuhliin? No miksei tullut? Aika aiheellinen kysymys. Saitko sä sitten? No voit olla varma, etten saa ainakaan enemmän. Okei, ehkä ajankohta oli huono sille kysymykselle, mutta... Me oltiin vähän humalassa ja tuli semmonen, semmonen tunne, että pitää tehdä asialle jotain, niin... Sale on onneksi mun saunakavereita. Lupas painaa tän villasen. No niin, ei mitään ole. Tässä nyt siinä hiivosta. Ihan mennään itse asiaan. Eli 6 kuukautta sitten teille tuli keissi. Kuka on mies, kellä oli laukku täynnä kultaa, mutta yhtäkkiä se olikin täynnä pizzaa? Joo, oli tosi hyviä pizzoja. Ne pizzat oli todistusaineistoa! Mitä jos meni vanhaksi ja... Ne menee nopeasti vanhaksi. Ne menee tosiaan, no ei nyt silleen nopeasti, mutta ei nyt mitenkään niinku puolta vuotta missään arkistossa säilyy. Joo, ne ei oo mitään pakasta paria. Nyt se portteet ja kiinni. Saman tien ulos ja tekee niitä töitä. Ja takas ei oo tulemista, ennen kuin keissi on selvitetty. Yes, boss. Ja Danny! Poista saman tien se teksti sieltä Tinderistä. No miten niin? Ei sulla voi lukea siellä työpaikkana salainen agentti supossa. Kai se nyt voi yhden tällaisen läpä heittää. Kai se niin vakavaa. Ja minkä takia susta ja musta ei tullut mätsiä? Joo, mä en oo Grindrissä, se on. Okei, unohda se. Mutta poista se saatanan teksti. Me löydetään se muuta kyllä, älä huolta. Täällä on vasta Grinderiä. Voit olla ylpeämmästä vielä. Mene nyt. Pum! Ah! Yes! Oh! Voi vittu!
Mä en enää koskaan valitse pingvinssiä. Ainahan sä valitset kuitenkin. Sä oot vaan paska tässä pelissä, ei sä sit joukkueesta kiinni. Hei! Älä viiti siis. Mä oon ihan varma, että tällä kertaa mä hävisin sen takia, koska mä oon tulossa kipeäksi. Kaikenlaisia selityksiä tähänkin maailmaan mahtuu. No jos et usko, niin älä usko, mutta meikä käy nyt soittaa isoilta saikkoa. Kirka? Kirka on kuollut. Kuka siellä oikeasti on? Alatalon Kirka. Eri Kirka on kuollut. Okei, no oli mitä ne oli. Mulla on salaista tietoa liittyen siihen kadonneeseen kultaan. Etkö sä sellaisen perässä ole? Siis, mitä sä voit tietää siitä kadonneesta kullasta? Sä et vielä tunne mua, mutta mä tiedän kuka sä oot. Hei, lopeta toi pelleily. Kerro mulle mitä sä tiedät siitä. Mä en voi kertoa puhelimessa. Ja miksi et voi kertoa puhelimessa? No kuule, mun faija ei maksa enää mun puhelinlaskuja, ja tää tulee mulle kalliiksi. Eikä mä luota tähän WhatsAppiin. Selvä. Millä tavalla sä sitten haluat edetä tässä tiedonvaihdossa? 30 minuutin päästä kävele alas urheilukadulle, laita pussi päähän, sut noudetaan mun luokse. Kuulostaa aika luotettavasti. Kuka se oli? Kuulosti joltain random pulsulta, jolla on jotain tietoa siitä, että sä kadonneet kullasta. Juh. Niin varmasti. Kyllä, kyllä. No, miten sä vois sen keksiä? Eikö sitä kannattaa ainakin kokeilla? No mä en nyt ainakaan vittu jaksa yhtään. Mä sain just isoilta saikkuakin. Meikä lähtee himaa, adios. Joo, vittu sä oot laiska. Miten sä duunaat? Seisoo pussi päässä ihan normaalisti. Onks paha finni vai? Ihan vitun paha joo. Joo, hei. Semi bro. Sä voit ottaa se hupun pois. Missä hitossa mä oon? Salainen paikka. Kuka sä oot? Pizzayrittäjä. Päivisi, mafioosa, öisi. Sulla on jotain tietoa sit kadonneesta kullasta. Sen takia mä oon täällä. Tiedän jotain, mut tieto ei oo ilmasta. Ei tietenkään oo. Mitä sä haluut? Mä haluun, että veroviranomaiset ja terveystarkastajat tuu hilluun mun pizzeriaan. Pystyt sä hoitaa sen? Taitaa olla hyviä pizzoja täällä sitten. Okei. Se on ihan hoidettavissa. Mä pystyn hoitaa sen. Mut mä haluun tietoa vastineeksi. Haluan dokumentoida, että ei teihän voi kummiskaan luottaa. Ei mitään helvetti, laita se kamera. Kerro se uudestaan. Minä, Kirka Alatalo, lupaan, että yksikään veroviranomainen tai terveystarkastaja ei astu jalallakaan tähän sun turvalliseen pizzeriaan. Flossaa vähän. Et todellakaan flossaa. Pistä nyt kamera pois. En mä osaa flossata. Näytääks perse. Niin, voidaanko nyt vihdoin mennä siihen kultaan? Mitä sä tiedät siitä? Missä se on? Mä en tiedä, mutta mä tiedän kuka tietää. Sun pitäis kysyä sun partnerilta, Danilta. Tiedät sä, mitä Dani tekee vapaa-aikaa? Se on sanonut, että se harrastaa lintujen bongausta tai jotain. Aikamoinen lintubongeri taitaa Dani olla. Sun pitää kysyä sitten Danilta. Mitä sä muka voi tietää, missä se kultaa? Mitä sä...
Mitä sä yrität sanoa? Tää on suosittu pizzeria. Täällä kuulee ja näkee paljon juttuja. Sori, mun pitää ottaa. Big Pizza Tony. Kinkku Alanis Pizza. Tulee heti. Hei, sä tiedät, business kutsuu. Ota selvää, missä Danny menee. Voinko mä ottaa yhden palan tästä pizzasta? Paino helvettiin mun pizzeriasta. Mä oon salilla. Ei ku saikuttamassa. Terveisiä Danny. Helvetti, mä oon saa Keravalla. Ei saatana! Ootko sä mitään muuta naamaria löytänyt? Voi vittu ihan sama, nyt mennään hoitaa tää keikka. Tiedätkö sä, mitä nyt tapahtuu, hä? Okei, sä muistat paikan, missä nähdään. Joo! Hyvä. Mitä ihmettä Donald Trump tekee Suomessa? Mitä sä täällä teet? Ei vittu, mä oon tyhmä. Eihän se edes oo oikein Donald Trump. Iso E. Miks? Laske se alas. Laske alas. Onks sulla asetta? Tää oli tällainen känni-idea Danin kanssa. Känni-idea. Mä menin kerran Danin kaa dokaan ja... Sun ja Danin känni-idea. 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 Meidät sä laittaa tän känni-idean piikkiin? No mä mätän ne sinne toimistolle. Mä halusin vähän häksöniä omaan kielämään. Eero, sulla on vaimoja lapsia. Volvo pihassa. Koira tulossa. Miks sä riskeeraat sen kaiken? Vaimoja lapset. Mä oon saanut täällä 2 uutta vaimoa ja päässyt eroon lapsista. Ja vielä Mersu kaupan päälle. Lähde mukaan. Sä oot 45%. 55%. 60%. Oh. It was at this moment when Iso E knew he was fucked up. Mua saat sen ton mukaan. Ja nyt. Nyt. Sä kerrot mulle, missä Danny on. Päästä mut karkuun kerran. Sehän meni ihan helvetin hyvin. No kyllä sä nyt voit vittu puhuukin. No ihan sama. Näytä se saalis. No. Ai ai ai. Raha on kuin roskaa. Kuka vittu sä oot? Maski pois! Yllätys. Vihdoinkin mä saan sut kiinni. Nyt taas touhu loppuu. Mitä sä teet Isoelle? Laitan sen puhuu. Enää se ei toki hirveästi puhukaan sitä. Ei saata. Miks? En mä tiedä, tää oli joku Isojen juttu, se houkutteli mut messiin. Isojen sanoi, että sä houkuttelit sen mukaan, te olette kuulemma ryyppäämässä. Te olit kännissä. En muista kyllä tarkalleen, olin niin saatana kännissä. Kaikenlaiset aarniot mäkin on nähnyt, mutta tämmönen homma. Mä koulutin sut. Aika paskasti koulutit.
Tää tilanne on eskaloitunut siihen pisteeseen saakka, että sä tiedät, että molemmat meistä ei lähde pois tästä tunnelista. Ainakaan omiin jaloihin. Niin se taitaa olla. Onks mitään ideaa? Mitäs nyrkkitappelu? Alatalo, älä kehtä. Mä luulin, että me oltiin kavereita. Älä pistä minun vankilaan. Hei! Mihin sä oot menossa? Vaan luoja tietää. Mitä isoille tapahtuu? Sille irtos hampaat. Se joutui menee hammaslääkäriin ja sitä kautta Saikulle. Sale yrittää tehdä sen kai jotain diiliä. Okei. Mikä sun nimi muuten olikaan? Sä aina kerrot sen pikkujoulussa, mutta helvetti mä unohdan sen. Pannu. Jake Pannu. Oot sä Pannu? Kuule poika, monesti. Mitä ei ole muuten kävikään, kun sulla on toi pyörä tuolla? Oli yksi tehtävä. Millainen tehtävä? Casino Royale. Kovia tehtäviä äijällä. Ei mitään. Nähdään. Hei, yksi juttu vielä. Haittaako sinua, jos vaatii sieltä todistusaineistosta sen pornolehden?